Ja Vimpelin ensimmäinen pari kolmesta. Jere Dahlström, Sami Haapakoski. Ensimmäisellä tullaan näppiä. Kyllä loistavasti Antilaa perässä. Ja juoksu syntyy. Vimpeli menee johtoon. Haapakoski tulee aivan tuulispäänä kolmospesältä. Ensimmäinen pari onnistuu Vimpeliltä. Ensimmäisellä jälleen lennetään. Joo, kyllä aggressiivisuutta on ja näytti jo selvältä palolta, mutta Haapakoski kyllä juosi Antila ohi kyllä aika tylysti. Hei, Haapakoski juoksi tämän juoksun, täytyy ihan suoraan sanoa. Rantatorikan ensimmäinen kiskaisu tippuu väliin eteen ja irtoaa. Taittoheitto Kouvolan takapane kotiin, toinen juoksu. Sen tuo Antti Kuusisto, kyllä on Timo Rantatorikka rautaisessa kunnossa, niin sisällä kuin ulkona. Merkkaamattomalla kotiutus, kolmas pari. Janne Mäkelä lyömään, etenemään, Henri Puputti. Jumapalla kolmas juoksu on tulossa, Hakliin kotipesän öyriitä. Kolme paria ja mitä näytöstä Vimpeliltä. No huikeita lyöntejä. Haapakoski juosi ensimmäisen ja sitten kaksi veettiin kyllä vastustamaton vetoon väliin. Nyt on kyllä Kouvolalla tekemistä.